Mippo Joki pelaa päätyyn, nyt hyvin toimii, siinä on Jere Lainella paikka ja siitä myöskin avausmaali tähän iltaan syntyy. Jere Laine tinttaa limpun sisään ja ketterä 1-0 johtoon. Laine iskee siitä maalin edustalta pikkumustan sisään juuri sieltä, mistä niitä maaleja tehdään. Ja se on Jere Lainelle tämän kauden 5. maali ja 12. tehopiste 27-vuotiaalle Shakers kasvotille. Tähän tyyliin se syntyy. Lippojoki pelaa sinne päätyyn, Juntheikki tarjoilee ja siitä Jere Laine siellä pakit unohti kyllä Laineen ihan yksin sinne maalin eteen. Kyllä noista paikoista tehdään sitten, että siellä vähän. Jakko sinne Mäkiselle, Mäkinen, Leinonen, Tarkkanen, tulittaa ja tällä siitä limpun sisään. Juha Tarkkanen on jälleen liekeissä ja pamauttaa siitä tämän ottelun tasoihin. Upea ylivoimakuvio ja Juha Tarkkanen laukoo ja Maskia on maalin edessä ja Jakkovantaa tasoittaa ottelun 1-1 maalintekijänä. Juha Tarkkanen, Jakkovantaan 24-vuotias puolustaja, pamauttaa siitä tämän kauden 4. maalinsa ja 10. tehopisteen tähän kauteen. Ja Jakkovantaa ylivoimalla tasoihin. Kuten tuosta ottelun tällä kaudella 3-4 ennen tätä iltaa ja tänään yksi syöttöpiste lisää, kun siitä pelataan, niin hienosti päätypankin kautta maalin edustalle ja se on sitten Saku Viskari, joka painaa siitä limpun sisään ja ketterä siirtyy ottelussa 2-1 johtoon. Sieltä se tulee, Saku Viskari pamauttaa limpun sisään, se on Viskarille kauden 3. maali ja 5. tehopiste 6. otteluun tälle ketterän omalle kasvatille. Se on erittäin hienosti pelattu tarkoituksella. Kiekko päätyplankin kautta maalin edustalle ja Viskari on paikalla oikeaan aikaan. Oikeassa paikassa. Peruttelee nyt toimistoon. Juntheikki tekee peliä viimeiset sekunnit valkoisen rangaistuksesta käynnissä, kun Maslowski iskee kiekon reppuun. Ja ketterä siirtyy ottelussa 3-1 johtoon maalintekijänä Rudolf Maslowski. Ja se on Maslowskisille tämän kauden 2. maali Riikassa syntyneelle Cemgalen kasvotille ja 4. tehopiste tälle latvialaishyökkäjälle. Hieno ylipäivän maali. Kyllä, erittäin hyvin rakennettu tilanne. Siinä Juntheikki maltto. Vantaa käänsi salmiakkiin toi ja siellä pääsi Maslowski ihan yksin sit nousee maalille. Ketterä 3-1 johtoon ja tämä on Palle Kettuselle. Nyt tulee sitten Perttilä coast to coast tyyliin. Tullaan. Nyt hakee Tolvaselle paikan ja Tolvanen viittaa siitä Perttilän tarjoilusta kiekon sisään. Ja kiekko Vantaa tulee maalin päähän. Joona Tolvanen avaa maalitilinsä loinpaidassa. Juuso Perttilä tarjoilee suorasta hyökkäyksestä ja Joona Tolvanen sutaisee kiekon sisään. Se ei taida ihan onnistunut laukaus välttämättä olla, mutta se menee maaliin. Ne on välillä Veskarille pahempi, kun se epäonnistuu laukaus. Nyt taisi mennä puikoista vielä sisään. Mutta tämä on just oikein, mitä tehdään. Et ihan sama, mitä se kiekko sulle tulee, niin aina lauot tuommoisissa paikoissa. Se ei ole Veskarille helppoa. Nyt kun siinä olisi ottanut haltuun, niin Veskari olisi päässyt mukaan ja Niinkään syöttömme Kivilahdelle, nyt sitten Laine moukaroi siellä Turtiasta ja on tulossa Laineelle, kun sieltä tulee laukaus ja se painuu verkkoon. Kiekko Vantaa tasoittaa tämän kamppailun, siirretty rangaistuksen aikana 3-3. Sieltä se tulee yllättävä kuti, se on Roope Niskanen, joka kiekon lähettää kohti lipiäidestä ja se painuu nyt verkon perukoille ja Kiekko Vantaa tasoittaa tämän ottelun 3-3. Tästä se tulee. Kivilahti jättää, Niskanen lähettää ja Kivilahti tekee siinä hyvän liikkuvan maskin Lipiäisen nenän eteen. Ja sinne se painuu sisään. Roope Niskaselle tämän kauden 1. maali. Sitten iso Mustajärvi viivaan, Snek levittää Tanhua 4 sekuntia ylivoimaa jäljellä. Tanhua tykittää ja tykittää kiekon reppuun. Ja ketterä siirtyy ottelussa 4-3 johtoon ylivoimalla. Sekunti jää Tolvasen kakkosta jäljelle, kun Tanhua tykittää viivalta ja kiekko uppoaa ohi Jani Kouton ja ketterä 4-3 edellä. Se oli hieno maali, hyvä levitys viivalla ja ihan yläkulmaa taisi mennä lämäri. Siitäkin oma pelaaja maskin vielä. Siitä se sisään painuu Samuli Tanhualle. Ensin paikka. Alla. Perttilä keskialueella, iso Mustajärvi. Nyt on Vuotila sitten kaista auki. Vuoti, laukaus lähtee ja Vuoti täräyttää siitä kiekon etujan nurkkaan. Ja ketterä siirtyy ottelussa 5-3 johtoon. Maalintekijänä Santeri Vuoti.
Ja Ketterä kahden maalin karku matkalle. Santeri Vuoti lataa siitä ranteella limpun sisään ja se on Santeri Vuodin tämän kauden kuudes maali ja 16 tehopiste ahmojen kasvatille A-nuorten Suomen mestari HPK:sta 2013 ja liigassakin on jo 91 ottelua kertynyt. Tille Isomustajärvi syöttää, siellä on kiekko Vantaa viisikko sitten aika lailla hajallaan ja Vuoti pamauttaa siitä etuylänurkkaan tarkan kurin. Sekunti on lohipaidolla aikaa, Perttilä saa kiekon, Perttilä tohtori kiekon kanssa nyt syöttö epäonnistuu ja siinä on purku paikkapeltoarvo, ottaa sitten kakkosen ja kiekko tyhjänä lipu vaan lohipaitojen maaliin ja Ketterä 6-3 johtoon tässä ottelussa ja pisteet lähtevät Imatralle tästä kiekkonäytelmästä. Limppu tyhjää maaliin, se on Jarno Lippojoki, joka sieltä kiekon tyhjää rysään liruttelee.